Ja sitten palaamme viikon takaiseen simulaattoriaiheeseen, jossa Kaaran Mia Pelttari kävi Mevean simulaattorissa treenailemassa metsäkoneen ajamista. Ja nyt on sitten H-hetki, eli aika siirtyä oikeaan metsäkoneen ohjaksiin. Mutta aivan aluksi otetaanpa selvää, minkälaisen metsäkoneen ohjaksiin Mia pääsee. Lokset on 22 vuotta noin vanha yritys. Lokset valmistaa metsäkoneita. On tämmöinen suvisuomalainen yritys, joka tekee, valmistaa, tuotekehittää harvestereita puun korjuuseen, puun hakkuuseen ja ajokoneita, millä metsästä puut ajetaan sinne tien varteen ja sitten niitä varsinaisia hakkuukouria, jotka siinä harvesterissa on kiinni, joilla se puu sit varsinaisesti kaadetaan, mitataan ja katkotaan niin, että puun omistaja siitä aikanaan tilin sitten saa. No niin, nyt ollaan ryhtymässä tosi toimiin. Eli tehtävänä olisi nyt suorittaa tämmöinen pienimuotoinen metsän loppuharvennus ennen täyskaatoa. Ja nyt tämä homma alkaa vähän hahmottumaan, niin pitäisi pystyä nyt sitten hallitsemaan tämmöistä 8-pyöräistä monsteria. Ja vähän semmoisin pelonsekäisin tunteen, että eilisestä simulaattorikokeilusta ei oikeastaan mitään ole oikein enää päässä. Ja no, tutultahan tuo ohjelma kyllä näyttää, se on ihan samanlainen kuin se simulaattori, mutta täytyy kyllä sanoa, että kyllä sitä harjoittelua ehkä olisi vähän enemmän vaatinut kuin se muutama tunti. Ja onneksi tosiaan nämä ammattilaiset sen melkein 50 tuntia siellä simulaattorilla harjoittelee ennen kuin ne pääsee ihan oikeisiin puikkoihin, mutta luotto on kova, mä pääsen nyt. Viime kerralla Mia vähän mietti sitä, että pitääkö olla aivan yksin metsäkoneen ohjaamossa. Joudunko mä olen siellä koneessa ihan yksin? Mutta ei nyt ihan sille linjalle lähdetä, vaan mukaan ohjaamoon asettuu kokenut metsäkoneohjastaja. Noin tunnin metsässä riehumisen ja monien puiden kaatumisen jälkeen on aika antaa loppulausunto. No niin, kyllähän sitä puuta siellä kaatuu. Täytyy kyllä sanoa siitä simulaattorista vielä sen verran, että aika hyvin se kyllä simuloi tuota ihan todellistakin tilannetta ja parhaiten sen takia, että simulaattorissakin on mukana tuo hydrauliikka, eli sielläkin se todella se ohjaamo heilahtelee ihan samalla tavalla kuin tämä oikeakin kone. Mutta kyllä siinä vaiheessa, kun oikeasti otetaan sitä oikeaa runkoa kiinni ja alkaa sitä puuta kaatumaan, niin onhan se aika hurjaa, mutta kyllä todella hauskaa.